Kane. Ah, John Scott taklaa Patrick Kane nurin ja lähtee läpi ja John Scott laukoo Pekka Rinne torjuu. Rinne avaa pystyy, loistava avaus suomalaismaalivahdilta Jamie Benn. Benn, hyvä kärki Miina Kane laittaa kiekko tyhjään. Ja tappelu siihen päälle Jaskarin kanssa. Patrick Kane maaliin tekijänä ja siitä vielä haskat jäähän. Tässä tämä Jaskarin törmäys kautta taklaus, jossa Scott pääsee läpi ajoon. Pekka Rinne torjuu avaa hyökkäyksen. Jamie Benn, tämä taidokas, tyylikäs peli. Törmäys kautta taklaus, jossa Scott pääsee läpi ajoon. Pekka Rinne torjuu avaa hyökkäyksen. Kane. John Scott taklaa Patrick Kanein nurin ja lähtee läpi ja John Scott laukoo Pekka Rinne torjuu. Rinne avaa pystyy, loistava avaus suomalaismaalivahdilta Jamie Benn. Benn, hyvä kärki Miina Kane laittaa kiekko tyhjään. Ja tappelu siihen päälle John Scottin kanssa. Patrick Kane maaliin tekijänä ja siitä vielä haskat jäähän. Tässä tämä John Scottin.